juontajatuomarina on tänään Kim Ittonen. Kapteeni on numero 3 Anatoli Ulukakov. Maaliin tulee tänään numero 12 Ville Mäkinen, punamusta. Isä Pekka Vartiainen, Joensuun kaupunki. Numero 9 on Immo Eronen, Jetset Paar. Tekijänä numero 77, Tornike Paktaarse. Ja sitten tuo Tepoidin lahjakorttikin on arvottu ja on... Ja Mäkinen punamusta. Ensimmäinen keltainen kortti sitten tässä urheilukilpailussa. Markus Pippola. Kajenilla oli ottelu kello 85. Numerot ovat 2-0. Maalit tuli siten, että 7 minuutilla 1-0. Toko
ja sitten 39 minuuttia 2-0.